Hei taas, tervetuloa treenaa kotona komin pariin. Mä oon Ansku ja tänään me teemme treenin, jossa yhdistyy voima tai lihasvoima ja myöskin liikkuvuus ja erityisesti painotus on siinä liikkuvuudella. Tämä treeni on saanut vaikutteita joogasta, mutta ihan rauhassa ihan tuttuja liikkeitä tehdään. Aloitamme kropan lämmittelyllä pystyssä ja sitten siirrymme alas. Ja tässä puolet treenistä vahvistusta, liikkuvuutta, dynaamista ja sitten lopussa meillä on rauhoitusosio, jossa ollaan pidemmän aikaa sitten niissä liikkuvuutta lisäävissä liikkeissä. Pyöristä ranka ja avaa oikealle. Lämmitä vähän rankaa, pyöristä ranka ja avaa vasemmalle. Elämän pyöristys ja kierto. Voit hengittää ulos kun pyöristät ja vaikka hengittää sisään kun avaat. Polvet on vähän koukussa. Herättele kroppaa. Tästä treenistä tulee semmoinen vahva olo, mutta myöskin hyvin venynyt ja liikkuva olo. Eli semmoinen rento treeni kropalle ja mielelle. Tee muutama kerta. Anna liikkeiden tässä harjoituksessa virrata. Aina kun lopetat edellisen liikkeen ja aloitat seuraavan. Ja tässä treenissä ehkä tärkeintä on olla matkalla. Ja aina kun saavutat joku päämäärän, niin sitten lähdet seuraavalle matkalle. Lattia pysyy paikallaan, pyöristät ja avaa. Tee vielä kerran kummatkin puolet. Näin liikettä olkanivelille, rangalle, selän pyöristystä ja kiertoa. Hyvä. Tuo oikea jalka eteen, lämmitä jalat, pyöräytä kädet ympäri ja koukista vähän polvia ja palauta kädet alas. Tee aluksi vaan käsien liike, jalkojen liike. Ja sitten vähitellen voit ottaa pikkusen ojennusta mukaan, palauttaa. Eli etureidet, takareidet, pakarat hereillä, keskivartalo hereillä. Lämmität kroppaa. Hengittelet siltä, kun tuntuu hyvältä. Tehdään vielä pari kertaa. Voit kuvitella, että aurinko paistaa ja kohotat rintakehää katsetta kohti aurinkoa. Ja vielä viimeinen tälle puolelle. Hyvä. Vaihda toinen puoli. Aloita ensin käsillä ja jaloilla, pyöräytä ympäri. Katsot rintakehään suunnan lantio päällä. Semmoinen pehmeä, mukava liike. Ja sitten vähitellen kohotat rintakehää päätä kohti kattoa. Samalla tunnet lonkan koukistajissa pientä venytystä. Lämmität jalkoja. Sydän herää. Pyöräytät ympäri. Annat hengityksen virrata. Vielä pari kertaa. Ja vielä kerran. Jatkamme jalkojen lämmittelyllä. Oikean jalan varpaat samaan suuntaan kuin polvet. Ja sitten vasemman jalan varpaat taas pikkusen, tai jolloin voi suoraan niin kuin sivuseinään tai eteenpäin. Että noin 90 ikään kuin asteen kulma näiden jalkaterien välillä. Lantio suoraan keskellä, vahvasti paino jaloilla, toinen jalka ihan suorana, toinen jalka koukussa. Ja tämän liikkeen aikana tarkistaa, että alaselkä on pitkä. Sellainen olo, että se olisi häntäluussa pieni paino. Kohota rintakehää, katsotta kohti aurinkoa ja kohota kylkeä kohti aurinkoa. Eli jalkoja lämmittävä liike. Hengittele sisään ja ulos hengityksellä kurkista käden alta aurinkoa. Tuo vahvasti jalat lattiaan, varpaat on rennot ja pitkät ja mitä alempana oot, niin sen lämpöisemmäksi saat jalat. Kyljet on pitkät, alaselkä pitkä, hengittelet, tee vielä muutama kierros. Ja voit ihan aloittaa pienestä liikkeestä aluksi ja sitten suurentaa sitä mukaan kun kroppa lämpenee. Samalla sinulle tulee hyvä kiertorankaan, koukistusta ja ojennusta. Tehdään 2 viimeistä kertaa. Vahvat jalat, pysyt koko ajan liikkeessä. Ja jos haluat, voit pikkasen mennä alemmas. Ja viimeinen kerta. Ja vaihda toinen puoli. Eli toisen jalan varpaat osoittaa sivuseinää ja toisen jalan varpaat etu- tai takaseinään, riippuen miten oot. Polvet varpaat samaan suuntaan, alaselkä pitkänä, kyljet pitkänä, hartiat rentona, vahvat kädet.
Juurrutat itse hyvin lattiaan ja toinen puoli. Aloita pienellä liikkeellä. Anna käsien ikään kuin jatkaa sitä sun rangan liikettä. Katse seuraa mukana. Voit vähän joustaa jaloin, lämmitellä etureisiä ja takareisiä. Huomaat, että sydänkin herää kevyesti, koska sulla on isot lihakset töissä. Eli ensimmäiset 15 minuuttia tehdään tämmöistä lämmittävää liikettä, dynaamista, ja sitten se viimeinen 15 minuuttia tämän päivän treenistä, niin ollaan paikallaan ja saadaan vähän lisää liikkuvuutta kroppaan. Tee vielä 3 kierrosta. Pitkät kädet, rennot sormet, rennot varpaat. Ja kuvittele, että sä oot puu, joka on juurtunut hyvin maahan. Hengittää sisään. Eli voit hengitellä sieltä, että tuntuu hyvältä, mutta annat hengityksen kuitenkin virta koko ajan. Ja viimeinen kiekka. Hyvä. Tuo jalat yhteen. Ja laskeudumme vähitellen kohti lattiaa. Eli lämmitään keskivartaloa ja ylävartaloa. Tuun nelinkontin. Ja sieltä lähden viemään polvia vähän kauemmas. Tällainen lankkuasento. Nilkat on pitkät ja polvet maassa. Ja anna kevyesti vatsan liukua kohti selkää, niin että sun on hyvä tuki. Laskeudu rauhassa alas. Ihan pieni ojennus. Ja sitten koukun kautta varpaat alle. Koukkupolvien kautta alaspäin katsovaan koiraan. Mutta sillä tavalla, että sulla voi olla kannat irti lattiasta, kun meet tänne. Sitten laskeudut taas nelinkontin. Sieltä rauhassa laskeudu alas. Hengittelet siellä, kun tuntuu hyvältä. Pieni ojennus. Ja varpaat alle. Koukun kautta työnnät itsesi tämmöiseen pyramidimaaliseen asentoon. Polvet voi olla koukussa tai kannat irti lattiasta. Ja taas asetu nelinkonti sieltä lankkuun. Laskeudu alas. Hengittele. Anna rangan elää, mutta tunne kuinka ylävartalo, kädet, keskivartalo on liikkeessä mukana. Tehdään vielä pari kierrosta. Polvet maahan, laskeudu alas. Voit hengittää sisään, vähän ojentaa. Pieni liike. Eli voit säilyttää nämä liikkeet ikään kuin keskivaiheella. Sinun ei tarvitse mennä ihan sun ääriliikeratojen ohi, vaan siellä mukavuusalueella säilyt. Ja hengittele sisään. Ja viimeisen kerran. Nyt jää tänne. Vähän pumppaile takareisiin pituutta, niskarento. Voit viedä katseen kohti omaa napaataan tai käsien välissä pään roikkua niskarentona. Pumppaa muutama kerta, hae takareisiin pituutta, vähän tasaa hengitystä. Eli kroppa on mukavan lämmin, jalat on hereillä. Ja seuraavaksi me siirrymme niihin ihaniin liikkuvuusliikkeisiin. Tuo aluksi jalat ristiistuntaan sillä tavalla, että on mukava olla. Voit tuoda jalat niin päin, kun tuntuu paremmalta. Nyt anna polvien reisien liukua kohti lattiaa. Seuraavaksi pyöristä selkä. Voit rakentaa nyrkeistä pienen tornin tai laskea vaan kyynärpäät lattiaan. Rentouta selkä, rentouta kasvojen lihakset ja vähän aikaa annat selän pyöristyä. Jos syke nousi tai kroppa heräsi noiden alkuliikkeiden aikana, nyt annat sykkeen laskeutua, annat hengityksen tasaantua ja ikään kuin rentouden ja painovoiman avulla houkuttelet kroppaa niihin asentoihin, minne haluat, että se menisi. Muutaman hengityksen ajan pysyt tässä, selkä on pyöreä, polvet, reidet liukuvat kohti lattiaa, kasvojen lihakset on rennot. Hengität kohti selkää. Kun hengität sisään, niin selkä kohoaa kohti kattoa. Kun hengittelet ulos, niin selkä laskee. Anna tämän asennon tuoda vähän lisää pituutta selkään. Avaa mukavasti lantion aluetta, lonkkia. Hyvä.
Jätä oikea jalka eteen. Käännät näin päin, näet liikkeen ja vie toinen jalka eli vasen jalka taakse. Vähän käsillä, tunnustele, hyvää asentoa. Ja nyt ihan omien tuntemusten mukaan niin jätä jalkaa, polvea pienempään kulmaan tai isompaan kulmaan. Ihan sun oman lonkan liikkuvuuden rajoissa pysytään. Sitten kun oot valmis, laskeudu alas. Voit laittaa otsan käsien päälle tai voit ojentaa kädet pitkäksi. Nyt täällä hengittele ja pysy. Vie rentoja ajatuksia lantion seudulle, pakaraan, takareiteen, eli sinne oikeaan pakaraan, oikeaan takareiteen ja sitten hae pituutta vasempaan jalkaan. Voit aluksi keinutella muutaman kerran puolelta toiselle ja sitten kun löydät hyvän asennon tai hyvän paikan, niin pysyt tässä. Taas rentouden kautta houkuttelet itseäsi sinne, minne haluat mennä. Ja tässä meidän treenin loppuosassa sulla on oikeus ja mahdollisuus olla vaan ihan hiljaa paikallaan. Eli voit hengitellä, keskittyä siihen, että miltä kropassa tuntuu. Ja erityisesti kun tehdään nämä liikkeet kummallakin puolelle, niin sä voit vähän mietiskellä, onko puolissa eroja. Pysy tässä vielä 2 pitkän hengityksen ajan. Jos tunnet kropassa jotain kireyksiä, niin voit hengitellä niitä kohti. Ja ikään kuin hengityksellä venyttää, rentouttaa. Anna rintakehän otsan liukua kohti lattiaa, anna lantion liukua kohti lattiaa. Pysy vielä viimeisen pitkän hengityksen ajan. Ja kun olet valmis, niin rauhallisesti käsien avulla rullaa istumaan. Eli jätä oikea jalka eteen, koukkuun ja tuo vasen jalka suoraksi eteen. Rauhallisesti nojaa eteenpäin, nilkka voi olla koukussa tai ojentuneena. Ja tunne takareidessä venytys. Niska pitkä, ja toki jos haluat, niin voit levätä lattialla tai alhaalla jalan päällä, mutta voit myös pitää rangan pitkänä. Rentouta polvea reittä lattiaan, rentouta kasvojen lihakset, niska on pitkä. Sisäänhengityksellä hae pituutta takareiteen, pituutta selkää ja uloshengityksellä hae rentoutta. Taas ajattele sitä, että sulla on mahdollisuus ja lupa olla hetken aikaa ihan paikallaan. Jos tunnet, että ajatukset kauheasti karkaa, niin ankkuroi itsesi tähän hetkeen miettimällä hengitystä. Voit ajatella, että hengitys liukuu rankaa pitkin alas ja rankaa pitkin ylös. Ja hengitys on hyvä tapa olla tässä hetkessä, koska hengitys tapahtuu nyt, ei minuutin päästä tai 2 tuntia sitten. Jos huomaat, että mietit jotain muita asioita kuin tähän treeniin liittyviä oman kropan tuntemuksia tai hengitystä, niin lempeästi vedä ajatukset takaisin ja palaa tähän hetkeen. Hyvä, ojenna selkä. Nyt sulla oli oikea jalka edessä koukussa, niin laita joko ristiin toisen jalan päälle tai jätä viereen. Ja halaa jalkaa, ojenna selkä, kierto. Ja nyt hengittele kohti yläselkää, lapojen väliin. Taas jos tunnet, että on kireyksiä jossain, niin ajattelet hengitykset rentouttaa tai venyttää. Selkä on pitkä, rintakehä avoin. Voit jopa sulkea silmät tai tuoda katseen alaviistoon, niin että se on rauhallinen, mukava olotila. Lempeä kierto rangassa, venytys pakaralihaksessa ja tunne molemmat istuinkyhmyt lattiassa koko venytyksen ajan. Hengittele rauhassa. Hengittele yläselkään lapaluiden väliin kohti kylkiä. Voit suunnata sisäänhengitystä kainaloiden alle kohti selkää, kylkiluiden väliin. Pysy 2 hengityksen ajan vielä. Ja sitten aloita koko juttu alusta. Risti jalat. Hetkiseksi taas pyöristä selkä. Rentoudu jalkojen päälle. Huomaat ehkä tämän tokan kierroksen alussa, että ranka on pidempi, lantion seutu rennompi. Sulla voi olla jalat samoin päin kuin äsken tai sitten voit vaihtaa toisinpäin.
Anna taas painovoiman auttaa. Anna rentouden auttaa. Eli rentouden ja painovoiman avulla houkuttelet itsesi semmoisiin asentoihin, minne haluat mennä tai missä haluat olla. Varmista, että niska on rento. Kasvojen lihakset on rennot, hartiat on rennot. Reidet liukuvat kohti lattiaa, polvet liukuvat kohti lattiaa. Autat käsillä, rullaa rauhassa ylös. Nyt jätä vasen jalka eteen. Ja huomaat ehkä selvän eron puolissa. Keinuttele puolelta toiselle. Liuta ojentunut jalka pitkälle. Ja kun olet valmis, niin tuo joko sormet otsan alle tai sitten venytä kädet pitkälle. Rentoja ajatuksia pakaran seutuun, takareiteen, nyt erityisesti vasemmalle puolelle. Oikea etureisi on pitkä, oikea nivunen on pitkä, lanti on tosi painava. Ajattele taas rentouden kautta houkuttelet, eli päästät itsesi ensin ihan rennoksi ja sitten oot vaan, hengittelet, kuulostelet, että miltä kropassa tuntuu. Kun lantion alue on tasapainossa, eli lihakset ovat joka puolella yhtä vahvat ja myöskin sitten normaalipituiset, niin kun lantion alue voi hyvin, siellä ei ole kauheasti epätasapainoa, niin myös kun selkä voi hyvin. Eli lantion alueen avaus vaikuttaa myös selän hyvinvointiin. Pysy vielä 2 pitkää sisään- ja uloshengitystä. Huomaat ehkä, että näiden venyttelyiden aikana tai niiden jälkeen veri kiertää vähän paremmin. Lihakset ovat päässeet normaaliin pituuteensa. Ja viimeisen hengityksen jälkeen rauhallisesti käsien avulla nouse istumaan ja tuo oikea jalka eteen. Voit laskeutua jalkaan kiinni tai jäädä ylös, nilkka koukussa tai ojennettuna. Rentouta vasen jalka ja liimaa vasen jalkaterä oikean jalan sisäreiteen. Sitten vaan hengittelet. Sisäänhengityksellä haet pituutta rankaan, uloshengityksellä rentouta. Pitkä takareisi, pitkä pohje, pitkä selkä. Katse voi olla tuotuna alaviistoon. Anna hengityksen taas liukua rankaa pitkin ylös ja rankaa pitkin alas. Anna hengityksen pidentää, rentouttaa. Kun keskityt hengitykseen, niin pysyt paremmin tässä hetkessä. Ja myöskin maltat olla venytysasennossa sen tarpeellisen ajan. Huomaat ehkä puolieroja. Ja moni huomio kropasta, niin älä ota stressiä, vaan anna asian tulla siltä, kun se tulee. Eli toteat vaan, että tänään tuntuu tältä ja sitten huomenna tuntuu toiselta. Hyvä. Koukista vasen jalka. Voit tuoda sen ristiin tai jättää vierelle. Ojenna selkä pitkäksi, avaa rintakehä, kierrä halaa. Tai jos haluat, niin voit tuoda käden ristiin ja ohi. Nilkka voi olla rentona tai koukussa, suorana. Ojenna selkä pitkäksi, hengittele kohti yläselkää, niska pitkänä ja voit tuoda katseen vähän alaviistoon. Jos taas tunnet kireyttä rintakehän alueella, niin hengittele kohti, kireitä kohti ja anna hengityksen venyttää, anna hengityksen rentouttaa. Kolme pitkää hengitystä sisään ja ulos. Yläselkä on leveä, hengittele kohti lapaluita, lapaluiden väliin. Kylkiluiden väliin kohti selkää ja kylkiä. Hyvä, vapauta käsi, palauta katse. Asetu mukavaan istuma-asentoon. Kiitos tästä treenistä. Treenaa kotona Komin kanssa ja Anskun kanssa ja nähdään taas ensi kerralla. Kiitos!